oikein nivunen on ihan paskana. Treenipäivä 10 matkasta maratoni. Samalla starttas koko treeniohjelman 4. viikko. Tää on nyt palauttava viikko ja se tulee aika isosti tarpeeseen. Mulla on siis oikein nivunen ollut nyt. Särkee ihan hitosti. Istuessa on siis pahin ja maatessa myös vähän. Mutta tää juoksu, niin siis tää ei satu yhtään siihen. Niinkään kun se ei tässä juoksus vaivaa yhtään, niin mä uskon, että se on ongelma. Tästä mun 18 viikon treeniohjelmasta joka 4. viikko on aina tällainen kevyempi viikko ja silloin juoksumäärät on 30-40% pienemmät kuin normaalisti. Tänään mulla olikin nyt vaan lyhyt 5 kilsan tempotreeni. Temposetit vedetty. Tuntuu kyllä hyvältä. Ei siis, noin ei vaivannut jalkaa taas yhtään. Vaikka muuten tällä hetkellä tuntuu, että on aika loppu. Näin lenkeillä tuntuu kuitenkin, että kulkee ihan hyvin. Toivotaan nyt, että pysyy kroppa muutenkin tikissä. Tosiaan tää nivunen on vaivannut nyt aika paljonkin ja palautuminen ihan kaikilta osin on ollut tosi vajavaista. Niin nyt onkin tosi tärkeä ajankohta huolehtia kroppaminttiin. Treeni tehty. Tuntuu hiton kevyeltä toi 5 kilsa. Toivottavasti tää kevyempi reeniviikko auttaa ja mä saan sit muutenkin duuneista ja muista palauduttua vähän paremmin. Niin pysyy kroppa kunnossa eikä tuu mitään isompia takaiskuja, koska se olisi aika niheä. Ei muuta kuin seuraavaan reeniin. Käykää itekin taas urheilemaan.